Morjesta, Makuvajärjestö täällä. Ei muuta kuin tervetuloa Espanjaan tällä kertaa ja kaupunki Torrevieja. Asukkaita joku semmoinen 80 000. Tänään ideana käydä kiertää muutama ravintola. En usko, että hirveästi espanjalaista ruokaa tulee syötyä, mutta ainakin jotain ruokaa tulee maisteltua. Lähdetään katsoa, minkä hintatasosta täällä Torrevieassa on syvä jotain pikaruokaa tai jotain muita. Mitä muuta kuin tulee vastaan siinä. Ei koskaan tiedä, että minkälaisia herkkuja tai ei niin herkkuja löytyy vastaan. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan, jos et vielä ottanut kanavaa tilaukseen, tee se nyt. Lähdetään katsoa, mitä näkyy. Näinkin yllättävää valintaa, tulee valittua kebabia Espanjassa. En mä tiedä, onko se huono valinta vai hyvä valinta, joskus sitä vaan tekee mieli. Hinta annokselle kebabi tuonne pitaleivällä 6 euroa, siihen limukka 1,70, 1,80, jos muista oikein. Eli oli 8 euroa tuo setti, mun mielestä se ei kuulosta ollenkaan pahalta. Ottaa vielä huomioon, tuo kebabi meistä on tuossa ihan tuossa rannan vieressä. En jäänyt kuitenkaan sinne syömään, otin kebabin mukaan ja tulin tänne. Mikähän tuo aallonmurta ja joku rantapulevardi, en minä tiedä mikä tää on. Tulin tänne istuskelemaan. Täällä nimittäin on hyvin rauhallista. Kiva katsella tuosta venesatamaa, nauttia tästä hiljaisuudesta. Tätä ei ole Intiassa tarjolla ainakaan kovin useasti. Tai oikeastaan koskaan. Ei muuta kuin kebabi maisteluun. Ensimmäinen ajatus tästä kebabista, joka tämän näkee tämän möhkälän, tämä on aika hyvin kevyt. Tuntuu, että tässä ei ole hirveästi kannata tavaraa sisällä. Mä en nähnytkään, miten ne sen teki. Luulisi, täällä jotain kebabia on. Otin tämän tosiaan kanakebabilla, kun se näytti ehkä paremmalta, mitä se näytti siinä se toisenlainen kebab, mikä on hyvin lammasta vaan jostakin naudasta tehtynä. Mutta eihän se tarvi iso ollakaan tähän hintaan. Mun mielestä on aika edullinen, jos puhutaan 6 euron rullasta. Kommentoikaa tuohon alle, paljon Suomessa maksaa pita kebab, tai saako Suomesta kunnon pita kebabia edes. Ensimmäinen vaikutelma tästä työnnestä ei välttämättä ole kovin hyvä. Ottaen huomioon tuo leipä ei mun mielestä hyvin paahtunut sitä ja niin kunnolla laitettu rapeeksi, paahdettu, miten se sanotaankaan. Tietenkin mulla ehkä tämä työneri asteikko aika ylhäällä, ottaen huomioon, että on asunut Saksassa yli 6 vuotta ja mun mielestä ehkä Saksassa on maailman paras dööneri. No tosin kyllä Turkissakin löytyy aika helkatin hyviä dööneriitä, varsinkin Istanbulista ja Izmiristä. Mutta hei, eihän mä aleta tästä tuomitsemaan ennen kuin me aletaan maisteluun. Mikä hyvä puoli, tässä on ainakin kasviksia hyvin reilusti. Ei muuta haukkua. On hyvä makunen, mutta täytyy vaan sanoa, että ei ole ehkä tarvinnut mennä nuo tomatit ja tommoset tuonne housuille. Tässä joutuu lähteä pyykkäämään. Mutta niin kuin sanoin, leipä mun mielestä pitäisi olla paljon rapeampi. Vaikuttaa kuitenkin ihan hyvältä maulta. Ota vielä toinen haukku. Niin, tästä puuttuu maku mielestäni. Ei tää niinku huonoa oo, mutta ei tää mitenkään todella sitä tasosta, mitä saa Saksasta tai Turkista. Ehkä tähän voi vaikuttaa toki sekin, että mä kävelin noin 5 minuuttia. Että tuo ehti olla tuossa pussun kanssa 5 minuuttia tää leipä. Et sen takia voi olla, että se ei oo enää niin rapeena. Mutta myös tuo liha mun mielestä olisi kivaan kanssa, kun se vähän rapsakampaa. Täytyy sanoa siltä, että kasvikset on hyvin tuoreita. Osa on tosi tosiaan paijalla. Täytyy alkaa niitä noukkimaan. Ei muuta, lähdetään katsoa, että mitä muuta täällä Espanjasta löytyy. Tietenkin aina turistikohteessa pitäisi muistaa silloin, että kun ravintola on lähellä rantaa tai rantakadulla, niin kuin tuokin ravintola äsken oli, tai se kebabmesta. Heti seuraava kortteli sitä rannasta. Yleensä hinta on korkeammalla ja monesti laatukaan ei ole kovin hääppöstä. Ja nyt en osaa sanoa sitä hinnasta versus näiden muiden paikkojen hinnatasoa täällä Torrevieassa, että onko tuo kallis vai ei. Täällä koin miettiä, että tuommoinen kebabi maksaa Saksassa Augsburgissa joku 5 euroa, 5,5 euroa, ja se on huomattavasti paljon parempi. Tuota ei voi siihen verratakaan. Me ei anneta sitä haitata, lähdetään katsoa seuraava rantamesta. Onko hinta korkealla, onko laatu kans samaa tasoa. Ei muuta kuin kebabille taas kerran. Ja ottaa vähän jo voimille, että kävely. Kyllä tässä on yhden kebabin jo ansainnut. Ehkä.
No niin, uusi kebabilla löydetty. Hintaa tulee kebabille, pitakebabille 5,90 täällä. Otin kuskin nyt kanarullana sen, eli kanakebabirullana 6,40 hintaa. Katsotaan, mitä se maistuu. Kysyvät vielä täällä, haluatko tulisa jogurttisoosilla tai jollakin muulla soosilla. Mä laitan tulista. Katsotaan, mitä se maistuu. Ja juomaksi tietenkin kolasiro. Näin se pitää olla. Lähdetään ottelemaan ruokaa ja tässä katsotaan vaikka maisiemme sillä väliin. Tämä ranta, missä ollaan tällä hetkellä, on noin 1,5 kilometriä tuossa Torrevieja keskustasta. Hyvin rauhallinen ranta, jonkun verran ravintoloita. Yleensä täällä ei ole niin paljon ruuhkaa. Toki sitten kun elokuun, syyskuun, niin aina ruuhkaa. Mun mielestä mä tilasin kyllä rullan, mutta voi olla kyllä, että mä sanoin pitakebabi ja ajattelin rullaa. Todennäköisesti tämä on mun virhe, mutta ei se mitään, tämä on halvempia. Tämä näyttää todella hyvältä. Tuossa on hyvin tuota soosia tuossa ja jonkun verran kasviksia. Ei tuo ainakaan huonoa voi olla, onko. Katsotaan, 6 € hinta, anteeksi 5,90 tutkimukseen saman tien. Nyt ei ole kyllä yhtään nälkä, nimittäin se entinenkin kebabbi on tuossa ihan mahassa vielä painamassa. Toki siitä kyllä jäi vielä jonkun verran syömättäkin. Otetaan maisteluun nyt. Ensimmäisenä pelkästään otan tuon kebabbia maisteluun, nimittäin tuo soosi näyttää tuossa sen verran hyvälle, että muuta haluan maistaa saman tien. Mä haluan tietää, onko tää rapeeta vai... Nyt on niinku kebabissa rapeutta, nyt on kebabissa tulisuutta. Vähän niinku oikeastaan intialainen tulisuus. Maistuu todella todella hyvällä. Nyt täytyy saada vielä haukku tuosta tuon leivän kanssa. Mikä ero siihen äskeisen kebabiin, niin tässä on oikeesti tomattia. Ekon tuolla tomattia ja salattia, jotain kurkkuu. Ja tosiaan kastikkena on tulisuuskastike. Olisikohan se äskeinen kebab tullut parempi, jos olisi tullut tulisena, eikö semmoisella jollakin majoniisipohjaisella kastikkeella. Ehkä, se olisi enemmän mun maku. 6 haukkua. Hei, tässä on jotain semmoista tyyliä, makua. Tää alkaa olla jo lähellä saksalaista döneriä. Mä kyllä tiedän, näitä omistajat on Turkista. Nää pitäisi osaa tehdä kebabbi. Ainakin kastikkeet tehdään hyvin. Tässä mun mielestä ehkä vähän enemmän painoakin, mitä oli siinä aiemmassa kebabissa. Mutta katsotaan, miten tässä käy. Äsken kun haukkasin, oli kaikki rinnuksilla tai oikeastaan housuilla. Onko nyttenkin? Mun mielestä leipäpuoli on parempi, mutta siltikin olisi vielä parantamisen varaa versus joku Saksan leipä. Tää on ehkä vähän pikkusen rapeampi, tosin tää nyt tuli tuorana pöytä, että mä en kävellyt tän kanssa mihinkään. Hyvin tulee tuo tulisas tuolta läpi. Ehkä olisi voinut ottaa kun toisenkin soosin kylkeen, mikä olisi ollut ehkä vähän neutraalempi siinä. Joku jogurttipohjainen esimerkiksi, sitten tuo tulisuutta. On hyvä makuna. Mä oon ehkä syönyt elämäni parhaan kebabin Augsburgissa. En nimeä enää kyllä muista sitä kebabia siinä keskustassakin lähellä, tai sitten Turkissa, Istanbulissa, tai oikeastaan Izmirissä. Niin, Izmiri, Istanbuli tai Augsburg. Kyllä mä ehkä niistä olisin kyllä Augsburg. Missä sä oot syönyt sun elämässä paras kebabin? Kerrota kommenttiin tuohon alle. Haluaisin tietää, mistä saa hyvä kebabi, vaikka pitakebabia tai jotain muuta. Tää on muuten todella hyvä. Tykkään tuosta rapeudesta vielä kerran. Leivässä pikkusen parantamisen varaa mun mielestä, mutta ei huono todellakaan. Päihittää tuon keskustan kebabin 100 €. Ei epäilystäkään. Hinta pitäisi olla suurin piirtein sama. Tää on jopa ehkä vähän halvempi. Maisemat tästä ehdottomasti paljon paremmat. Toki me ollaan nyt 1,5 kilometriä suurin piirtein keskustassa. Pitää se vaikuttaakin, mutta ollaan kuskin rannalla. Puikolaiko? Jo vähän röyhtäisyttääkin. Vaikkaa vissi potkii vähän takas. Koko lasku 8,30, eli pikkusen kalliimpi, mitä oli siellä Partukebabissa keskustassa, eli kebab oli täällä halvempi, 10 senttiä, mutta juoma vähän kalliimpi. Toki pitää katsoa, että maisemakki oli paremmat tuossa istuskella, mitä olisi ollut siellä Partukebabissa. Mulla oli vielä idea mennä syömään jotain muuta, mutta täytyy nyt sanoa suoraan, että en lähde syömään yhtään mitään. Mä oon sen verran täynnä, että täytyy nyt lähteä tästä kuule päivä unille. Eli mä kiitän, kun katsoit tämän videon, otahan kanavatilaukseen, laita tykkäystä. Jos tykkäsit videosta, nähdään taas seuraavalla videolla, ehkä Intiassa, ehkä ei, mutta kohta mennään Intiaan. Ei näitä Espanjan videoita montaa tuu, tää voi olla, että oli ainoa, todennäköisesti.